Me ollaan rosvoja ja tässä on kaksi poliisia. Heillä on tunti aikaa saada meidät kiinni. Aika alkaa nyt. Äkkiä pakoon! En mä kyllä. Ei, ei, Jaakki, mä Jaakki. Jäädään kyllä vaan game plan. Mä oon sitä mieltä, lähdetään tekemään game plania ja sit lähdetään vasta etsiä niitä, okei? Okay? Miksi ihmeessä? Aika, no niin. Ja Leevi, tässä rangaistuksena on häviäjälle takin naamoille. Ei, joten ei. Me ei hävitä tätä. Ei hävitä. Ei, mitä jos me heitä yhden vaikka voltit? Heitä yks voltti tähän alkuun. Chillisti, bro. Okei, ihan ekana meidän pitää löytää joku piilopaikka. Mennään tänne naulakoille kattoo, jos täällä saas jonkun hyvän piilon. Ei. Ei täältä löytynyt yhtään piiloa. Niin sit lähdetään nappaa rosvoja. Onks meillä joku taktiikka tässä? Meillä on tämmönen taktiikka, että me otetaan ne kiinni ekan 10 minuutin aikana. Mihin ihmeeseen ne poliisit oikein jäi? Mä luulin, että lähdet meidän perään. Ei oo mitään haju, mihin ne kyllä lähti. Ei oo kyllä mitään haju. Okei. Mä kuulin jäädä tuolta. Mä veikkaan, ne lähti johonkin kaapeelle päin. Hei, katos kuka siellä menee. Hup, siellä on. Messä tuolta, no niin, suoraan, no niin. Ei, ne piirittää mut. Ota. No niin. Tussi, tuu. Ei, se skämmäs. Tää tulee. Hei. Markku painaa tossa ihan mun edessä. Siellä se menee. Okei, Leevi on tuolla. Mä oon tässä kiinni. Niin sä hävisi. Leevi on tuolla. Mä oon Leevi kiinni silleen, ettei edes huomaa meitä. Ei! Vitsi. Taisin päästä pakoon. Okei, mä kerään vähän happea. Mä koitan löytää Markun uudestaan. Hui, Samppa on siellä. Jatso Leevin perässä. Mihin se meni? No niin, meikä on täällä näin piilossa. Siis mä näin Markku meni johonkin tonne noin about. Ai on? Ei. Töri Leevi on täällä! Jaakki, mä nyt äkkiä otan se kiinni! Se tulee sieltä! Ja siellä painaa Leevi! Vitti, se on nopee! Jääkö Leevi kiinni? Tästä. Sinne niin! Mä koitan taktikoida silleen, että kun tulee tosta toinen, niin mä nappaan ne. Okei, mä oon nyt kaapeella. Mä sit täällä ehkä koittaa olla hetken, niin ne ei välttämättä löydä mua heti. Jotta me rosvot ei oltais koko tuntia piilossa, pitää meidän laittaa 5 minuutin välein poliisille kuva meidän sijainnista. Tää on varmaan hyvä. Sinne meni eka kuva. Katsotaan, rupeeksi ne tulee tänne näin. Minä on tuolla. Molemmat on tuolla. Noin. Missä? Tarvitaan Jaakki maapuus. Se on tuolla. Siinä on rosvo! No niin! Juokse kiinni! Nyt jää kiinni! Nyt! Samppa tuolta! Ota se! Se on kiinni! Yes. Eka rosvo napattu! Kun rosvo jää kiinni, hänet viedään vankilaan, josta toinen rosvo voi koskettamalla pelastaa kaverinsa. Sinne saa Leevi jäädä miettimään tekojansa. Käydään hakemaan sun kaverikin tänne, kuule. Jos molemmat rosvot jää kiinni ennen kuin aika on loppu, poliisit voittaa pelin. Mä en tiedä yhtään, tietääks Markku, että Leevi on jäänyt kiinni. Toivottavasti ei. Missä se Markku vois olla? Okei, nyt vaan pitää olla täällä kaapeella piilossa. Musta tuntuu, että ne jaoista, että mä oon täällä. Mä viimeksi näin Markun jossain tuolla. Ei näy ketään. Se on tuolla. Mä näen sen. Mä näen Markku. Jaakki, Markku! Apujoukkoja tarvitsee! Kato, se on tossa. Se ei vaan näe mua. Oho. Se on tossa noin! Siellä se on. Okei, Markku on tuolla raflassa. Oho, ne alkaa piirittää mua. Älä koita ees! Jaakki, mä äkkiä nyt! Ei! Ei! Ei, Markku tulee sieltä! Noni, nyt on kiinni! Noni! Mä en joo jäämä kiinni! Noni! Ei!
Toivottavasti Markku ei jää kiinni, siellä sitä jahdataan tällä hetkellä. Mihin menee, mihin menee? Rante, restaurante! No niin, mene! Ei se pääse tosta karkuun. Oho! Okei, Levi on kiinni. Tossa on vankila. Ei se mene koittaa pelastaa Levi. Ei. Molemmat karkas. Nyt pääs molemmat karkuun. Markku sai pelastettua Levi. Päästiin pälkäästä. Tosi hengistettävää. Tästä näin. Ennen meni. Eikä ole hyvät pläänet tässä. Voi vaan istua tässä näin. Ketäs siellä on? Täällä on Rosmo. Pitäisikö mua ottaa kiinni? Voi sitä aina yrittää, niin. Samppaa! Saarretaan Leivi tonne freestyliin. Leivi kautta tulee tästä. Leivi tulee just siitä. Noniin. Nyt se otetaankin. Hei! Ha-ha! Tonne on turhais lähteä. Ei oo helppoa. Okei, hei, Jaakki, me tarvitaan gameplan. Tää ei onnistu tälleen. Gameplani, kumpi eka? Markku eka? Olisiko se parempi, että me kuljetaan yhdessä? Joo. Voisin mennä tonne padelikenttien taakse. Et pääsee skeittiparkille. Hei, mä näen tuolla jonkun. Moi, noniin, okei. Tuolla menee Markku. Tässä on nää padelikentät. Meissä sinne, tuonne skeittiparkille. Mä näin Markku meni just tänne skeittiparkille. Ei näy ketään eikä kuulu ketään. Ihan hiljaa. Sappata! Sitten Jaakki. Ei! Yes! Juokse Jaakki, ota se kiinni! Ja sinne jäi! Mut piiritettiin pahemman kerran. Mä en tiennyt, että mä olin seurannut alla. Meidän taktiikka hei toimi. Meidän taktiikka toimi tosi hyvin. Sit on Leevi enää jäljellä. Leevi me apataan sekunneissa. Ai. Leevi on meille vanha tuttu. Noniin. Paha poika. Noniin. Eka kerta vankilassa. Nyt vaan pitää toivoa, että Leevi saa pelastettua mut. Sit Jaakki, meidän pitää saada se Leevi kiinni ennen kuin se pelastaa Markun tuolta. Leevi, mä jäin kiinni! Markku taisi jäädä kiinni justiinsa. Pitää lähteä pelastaa sitä. Se on tuolla! Se on tuolla! Noniin. Mitäs sä koetat lääni, hä? Älä anna se tulla sieltä! Se jää kiinni! Jos me saadaan Leevi kiinni, niin se peli on siinä. Häviäjällä on luvassa kakkunaama. Sitä me ei haluta. Ei nyt Leevi. Please, tee se. Jatko se tulee! Joo. Jat, juokse! Nyt on Leevi naukissa! Jat, juokse! Ota se kiinni! Mitä? Ei! Senteistä! Miten sä väistit ton? Se menee tonne tromppa-alueelle. Kumpi kiertää? En mä tiedä. Miten se menee siellä jo? Mä katon, että se ei tuu täältä pelastaa Markku. Jes, Leevi! Eikö saanut jo Markkua? Juokse! Äkkiä nyt! Noni! Ei! Molemmat pakeni! Ei! Yes. Älä jaksaa. Tää oli hyvä käänne, me oltiin saamassa niin lähellä Leeviä kiinni. Me tunaroitiin ihan huolella. Okei, seuraavat 5 minuuttia mennyt. Sinne meni. Kenellä otta kuva, missä ne on? Markku on tossa. Mä ehdotan, että napataan toinen, jäädään kytikselle tuohon vankilaan eteen. Ja toinen jäädään kytikselle. Olet Jaakimalli ja Saapallo taas, että kuvat pläänisit tuolla menossa. No niin hei, nyt mä näen Markku. Markku on tuolla. No niin, siellä ne on. Katsotaan mihin Markku menee. Jos mä kierrän täältä näin. Joo. Mä en tiedä, onko se hyvä idea, mutta telineeseen. Okei, Markku meni tonne just. Tuolla jossain. Joo, tossa. Se on tossa. Sillä ei ole mitään aavistusta. Se ei tiedä yhtään, että mä oon tässä. Siellä on Samppa. Mitäs konstaapeli? Katsotaan, mä koitan yllättää Markun taat. Saisinko mä napattua sit jotenkin tosta näin? Siellä se on! Jos se tulee alas, mä otan sen kiinni! Siellä se menee! Vitsi, tää on ahasta! Ei! Mä tiesin, että oli hyvä. Miten mä missasin ton? Yes. Älä jaksa. Miten mä missasin sen? Tuolla on tosi vaikea mennä tuolla kiipeilytälineen, se on niin matalaa kaikki. Hei, se menee trompolle päin. Lähetään metsästä uudestaan. Uuden kuvan aika. Samppa menee tuolta toisesta kautta kiertää. Sieltä tulee Samppa. Siellä se Markku on. Ei mä oon, mut joo. Mä näen Markku. Jaakki, mä se on täällä! Siin se menee! Ota kiinni! Ota kiinni! Ota kiinni!
Let's go. Mä muistelin, että tässä olisi ollut joku palikka tässä alla. Mä hyppäsin vaan alas. Se oli lähellä. Miten mä pääsin pakoon tätä? Tää käy jo rankaksi. Ei tässä enää jaksa kauan. Sikaa Leevi mennä. Sitä ei näkynyt pitkään aikaa. Sillä aikaa, kun mä olin juossut henkeni edestä poliiseja pakoon päälle 10 minuuttia, oli Leevi chillailu verhojen takana piilossa, viettänyt ainakin 5 minuuttia vessassa. Ja ties mitä muutakin rauhoittavaa. Leevi on tuolla. Ei, Markku on tuolla. No niin. Siellä ne on. Katsotaan, osaako hän tällä kertaa. Onks hengästynyt poliisia? Oh. Se meni tonne kaapeille. Tää saattaa olla huono idea. Jos se koittaa tulla respästä huuna! Okei, Markku on jossain tuolla kaapeilla. Tää ei oo lukkujen takana, joten menikö sääntöi? Samppa meni just etsiä sitä. Ei oo vieläkään mitään haju, missä Leevi menee. Tää ei tullu yhtään videoa. Missä on? Et sä nähny sitä? Mihin se voi mennä? Vessoihin muuta. Se on tässä! Mä kuulin sen! Se tulee sieltä! Nyt jää Markku kiinni! Ota se! Juoksi! Ota kiinni! Ei! Ei! Nyt lähtee! Nyt mä lopetan, ennen kuin mä saan sut kiinni! Ja Markku on kiinni! No niin, Markku oli kiinni! Markku jäi kiinni! Yes. Täällä taas. Mä olin niin hengästynyt, että ei vaan pystynyt enää juoksemaan. Samppa, muista meidän taktiikka. Joo. Ja vai onkin täällä lähellä. Noniin. Pissatauko. Mä tiedän, miksi se toi vessa on. Mä tiedän, missä toi vessa on. Ei, tässä oli. Se tulee sinne, Jaakki. Mä tulee pelastaa. Tuu vaan tänne! Mä pidän Markun täällä häkissä! Älä tuu täältä näin! Ei! Älä jo! Toi oli insane! Ihan sairas, Leevi, let's go! Eihän tästä nyt tuu yhtään mitään. Markku menee siellä, niin... Taas se meni sinne leikkipuistoon. Annetaan se leikki yksin siellä. Mä en jaksa ainakaan ite mennä sinne. Tuttu 3 exitin paikka. Se siellä onkään. Taas samassa paikkaa. Okei, Jaakki, mä hei. Tehdään sama plääni kuin viimeksi. Mutta älä lähde vielä. Mä menen ekan paikoille. Samppa on tuolla portailla. Jaakki, mä tulen estää muualta. Markku on tosiaan lähellä. Nyt jää Markku kiinni. Mä näen tossa. Se on tossa. Hello. Täältä! Nyt jää kiinni! Markku on kiinni! Jai. Yes. Mä sain hiippailtua just Markku viereen. Mä annan beittiin. Pakko myöntää, äijät kyllä hoiti tuohon ihan kunniakkaasti. Tiesit sä, että mä olin tuohon kiipeillä? En yhtään tiennyt. Sä häiritsit mua niin paljon. Niin, mä beittasin sua. Tää meni hyvin. No sinne se menee. Täällä taas. Nyt pitää vaan pitää se Markku tuolle, ettei Leevi taas pääse pelastaa. Kuvaa taas. Leeville vinkki. Jos mä pitää yllättää nää pojat taas. Tää on vankila, jos mä jää johonkin tonne. No. Mitä? Ei mene kyllä putkeen, mutta ei mene Markullakaan, koska nyt se jäät kiinni. Markku tulee täältä! Mä ajan se freestyliin! Onnea siis vaan. Enpä muuten ajakkaan! Voi ryökäle! Nyt katsotaan kummalla kovempi kunto. Markku menee taas tänne. Niin mä tiedän, mitä Markku on tekemässä. Markku jää uudestaan kiinni. Okei, mä koitan yllättää Markku. Se on tuolla mun takana. Mä jään johonkin tänne näin kytikselle. Se on Robson siis. Jaakki, mä jos sä kuulet mua, niin se on tos, missä on noi sohvapöydät, niin se on siellä alla. Ikä, näkisin. Nyt se tulee sieltä ulos, se menee vessojen suuntaan. Siellä menee! Ei! Markku uijas meit taas! Tää? Se on freestylis! Vitsi mikä äijä. Onko jotain?
Cooperia juoksis. Markku pääsi taas karkuun. Meidän ongelma on se, että heti kun me saadaan toinen kiinni, niin se pelastetaan heti. Kyllähän me tästä voi tulla se kakku vielä naamaan saamaan. Ei, ei muuten tulla saamaan. Hei, Markku on tos. Markku on tos. Eikä, minäkin mut taas. Mulla ei ole kuntoa tähän. Se lähtee Robsoniin. No niin. Mitään. Se on Markulle tuttu paikka näköjään toi Robsons. Näköjään tullut syötyä siellä aika paljon. No ei, mut se saa aina huijattua meidät täällä. Jaakkima! Okei, Sampa huuset, nyt on hyvä mahis. Juoksi, juoksi, sinne juokse! Se tulee siitä, se tulee siitä, se tulee siitä! Sampa, tuu jeesa, tuu jeesa! Kiinni jäi! Eikä. Nyt on meidän mahdollisuus. Sitten on vielä Leevi vapaalla. Tää alkaa tässä vaiheessa olla ihan sairaan vaikeeta, kun on niin hengistynyt ihan jatkuvasti. No ei jätä mua rauhaa. Mä en tiedä mistä se Leevian tulee, että se pelastaa Markku. Hei, Leevi on laittanut tämmösen kuva. 2 minuuttia sitten laittanut. 2 minuuttia laittaa tästä. Tässä oli. Niin on. Hei, mä tiedän, se meni tänne. Se on täällä. Se on täällä! Se on tuolla, se juoksee tonne suuntaan. Mä menen täältä näin. Me. Okei, Leevi menee tuolta. Nyt on omat akut ladattu. Nyt on sitä virtaa. Mene. Yes. Ei, Leevi pelasti Markun! Yes. Mä oon umpikujas. Markku pääsi hyvin karkuun. Ei. Tää ei nyt mene yhtään hyvin. Mut hei, mulla voi olla saumat tässä. Lepää 5 minuuttia, mulla on ihan täydet virrat. Sitten mä lähden metsästä. Mä en halua kakkuu. Kuunnelkaa kaikki SP-rakkaat katselijat. En mä jaksi juosta. Pikku lepota. Tulee ihan kesäleirit mieleen tästä, kun me ollaan kesäleiriä pelattu tosi paljon. Poliisi ja rosvaa. Juomatauko. Jatkuu. Samppa, kerää vaan sun akkui. Ota energiaa. No niin, mä tuun chillaa sunkaan hetkeksi. Mä otan nyt Jaakkimankaan gameplani, että me chillataan nyt hetki. Mä aikoin nyt kerätä akkuja. Niin toisin sanoen, nyt pitäisi etsiä joku piilopaikka. Täällä on ihan geometriassa. Tässä on vielä semmoset 10 minuuttia aikaa tätä peliä. Otetaan tässä 2 minuuttia easy. Pelataan vähän geometri dashia. Olisiko mitään? Tuolla telinen päällä. Sinne ei ihan hirveemmin näy. Käydä juomassa. Markku hiipää tuolla. Tässä voi vaan istua. Tässä on vielä joku 5 minuuttia pelin jäljellä. 10-5 minuuttia, mä en osaa ihan sanoa tästä. Meillä tulee vähän kiire. Meillä tuntuu, että ne ei nähnyt, että mä tulin tänne. Pitää vaan toivoa sitä. Ihan sairaanku. Mä en voi kyllä olla täällä 5 minuuttia pidempään, koska mitä ottaa kuvaa. Mutta tää on kyllä huono meille, Samppa. Tiedätkö miksi? No. Me on ehtinyt nyt katella hyvät piilot itselleen. Ei. Okei, me ollaan ihan melkein voitettu tää peli. Kuule, me ollaan täällä leikitty piilosta niin monta kertaa, mä tiedän kaiken. Mä oon aina hävinnyt ne videot, mutta... Joo, kyllä me löydetään. Okei, mä kuulen nyt tosi paljon ääniä. Poliisit taisi nyt lähteä liikkeelle. Jos mä oon löytänyt piilot, niin menis tänne vai? Eipä mennyt. Mä kuulen niitä ääniä. Tää tarkkana, jos kuuluu jotain ääniä, niin sit me isketään. Oho, tollasia ääniä, kun kuuluis niin. 3 minuuttia sitten tullut kuva. Oli juomassa mehua Trampa-alueelle. Ja meidän pitäisi nyt ehkä kiertää sinne Trampa-alueelle jotenkin. Meissä sieltä, mä kierron tuolta kautta. Mitä tää äijä? Täällä Leevi jäi kiinni sitten. Aika on jäljellä 9 minuuttia. Leevi on nyt tilanteessa. Okei, tuolla menee joku. Ja Markku on kiinni! Ja peli voitettu! Onks Leevi jääny? Sait sä Leevi kiinni? Ei! Sieltä! Rosvot on kiinni ja päivä pelastettu. 9 minuuttia jäljellä. Ja siitä jäätiin kiinni. Mä luulin, että olitte molemmat tuolla freestyle-alueella. Mä olin ihan varma, että me oltiin jo voitettu tää peli. Se on kakun aika. Siinä on tuomitaan. Te poliisit pystytte niinku oikeesti määräämään koko ajan, että milloin juosti ja pystytte pitää taukoa ja kaikkeen. Me ei oli vaan pakko juosta koko ajan. Nää kakut on ihan jäisiä. 3, 2, 1. Mennään ensi videossa. Tilatkaa kanavaa. Moikka.